Mitä toimia elukka tekee? Etsi koiran ruokareseptiä meidän uudesta Aptivasta. Aptiva. Suomea puhuva multimediatietokone, jossa mukana markkinoiden mahtavin ohjelmistopaketti. 9980. Vau, mä kokeilen. Anna sen nauttia. Mennään katsomaan uutiset mun upeista Nokiasta. 28-tuumainen Nokia. Helppokäyttöinen laatu-TV. 3790. Just. Nokia ja Aptiva taitaa olla vuoden parhaat hankinnat. Lue sivut. Käy kaupassa. Pelaa iloksesi. Olen internetissä sinua varten.